Veterani veli, matkasi on päättynyt ja isänmaa, jonka vapautta kerran olit puolustamassa, sulkee sinut syrjinsä. Erotessa jättävät veteraaniveljet arkullesi havusetteleen, jonka mukana isänmaan värit seuraavat sinua viimeiselle matkallesi. Veteraaniveljet kunnioittavat muistoasi. Lauri Laakkosen muistoa kunnioittain. Sotainvalidin veljesliiton Oulun osasto. Haluaisimme, että hän eläisi, mutta se on elämän kiertokulku. Isopappa ja isomumma elivät pitkän elämän. Meillä on ikävä isopappa, mutta aina kun suru minä valta mielen, muistan kuinka isopappa oli kiva. Hän puhui kanssani ja oli kivoin isopappa. Rakastamme isopappa ja isomumma elämän loppuun saakka. Mikä mies Lauri Pihet-Lahtonen oli miehiä. Elämän taiteilija, joka kuuluu elämään varmasti lapsuuden rankat kokemukset. Sotalaiset selvisi haavoittumisella ja osaamme myös kuvitella, minkälaiset arvet sitä jäi ennen sielunsa. Ja olivatko ne rytmihäiriöt, jotka piilämät hänen koko loppuelämän, niin oliko ne seurausta taistelujen sydämen jättämistä haavoista. Sodan käyneet miehet, niin Lauristakin tuli tämmöinen rauhanmies. Ja tässä vielä kaikki, että tässä on ohjata sen 60-luvulla, kun tuli sen linja-auto-onnettomuudessa, se edettiin jo ruumiskassaa, mutta joku sitten pätevä mies huomasi, että tässä on vielä henki pihisee, että äkkiä hoitoja. Elikkä helppo resu oli Lauri. Siitäkin se kuitenkin Lauri huolehti perheestään kaikista koulusta huolimatta erittäin arvostettuna muurarina. Lauri oli tiedonjanoinen ja melkeinpä voisi sanoa, että
älykkökin. Ja asui ennensä myös taiteilija. Onnellassa Hauki, kun täällä oli taidekurssi, niin Lauri meni oppimaan maalautisalat. Ja kakkosvaihe ensimmäinen, tai en, oliko ensimmäinen, ensimmäisiä töitä, oli niin mykistyttävä onnittu, että tämä talvinen maisema pääsi Kalevan sivulle taiteilijan itsensä kerran. Ja tämä yksi työ, joka kertoi, että mitä potentiaalia siinä Laurissa oli. Me olemme tuota onnellisia ainakin siitä, että kun viime joulunakin niin saatiin Lauri kuskattua meille joululauttana. Siellä se lettiin porukalla pukkia vastaan ja ei se mennä pois lähteä tuota. Välillä sai tutustua Laurin voimakkaan, teidän valloittavaan persoonaan, jota eivät elämän kulut olleet valmistaneet. Vaikka Laurin multipätki loppuvaiheessa, mikä on tuo ymmärrettävä 9-vuotiaana, mutta pätki se meikäläisille, mikä on vaikka joku kuusi. Joka kerta he tunnisti minutkin ja tarjokkeeni kattavasti. Kovista kokemuksista huolimatta hänen elämänsä asenteensa oli positiivinen. Ja aina pois lähtiessä, niin kuin Zeppokin sanoi, että hän on leput ylös. Yksinkertaisesti kivi ja kangas, muu raskaus ja siveli voivat parhaiten Laurin omituksia. Hyvin menneen. Hyvin menneen. Joo. Ja kukka ruusun pienen ellästi suutelen. Kato nyt, miten alla. Säätö se usko. Tämähän on luonnollinen juttu. Joo.